Hei, suli hei ja tervetuloa uuteen videoon. Vuodesta 2010 lähtien Putous on ollut yksi Suomen suosituimmista koko perheen viihdeohjelmista. Tänään katsotaan parhaimpia sketsihahmoja näiden vuosien varrelta. Mennään suoraan videoon. Munamies on Riku Niemisen luoma ja esittämä sketsihahmo, jota nähtiin Putouksen toisella tuotantokaudella vuonna 2011. Hän voitti tuolloisen sketsihahmokilpailuun. Munamies on munakkalainen patsastaiteilija, jolla on omien sanojensa mukaan iso sielu. Hänellä on lukuisia hokemia, joita voit bongata tästä videoklipistä. Annetaan isot aplodit, Munamies! Hei, hei! Kumpi oli ensin? Kana vai minä? Täällä on paljon ihmisiä. Näytät kovin tutulta. Sanotaanko näin, että kun maailmaa tarkastelee tuolta ruohonjuuritasolta, niin täytyy olla hyvin vahva elämän filosofia, eikö niin? Joo! Pieni muna, iso sielu. Munamies! Ansa Kynttilä on Ernest Lawsonin esittämä sketsihahmo, jota nähdään Putouksen 9. tuotantokaudella vuonna 2018. Hän on luokan opettaja, joka välittää oppilaistaan omalla tavallaan. Ansa vihaa erityisesti hänen entistä oppilasta Roope Salmista. Hän jatkuvasti haukkuu Roopea tämän huonosta koulumenestyksestä. Ansa Kynttilä on päässyt kyseisen tuotantokauden sketsihahmokilpailun finaaliin, mutta videon tekohetkenä on vielä epäselvää, miten hänelle lopulta käy. Hänen hokemia voit kuulla tästä videoklipistä. Tervetuloa luokaton luokanopettaja Ansa Kynttilä! Hyvää iltaa, Roope! Ansa Kynttilä, tosi kiva nähdä pitkästä. Opettaja puhuu. Onko sulla joku lempiaine opettaa? Tuo on hyvä kysymys. Tai no, tuo on kysymys. Luokaton luokanopettaja Ansa Kynttilä! Leena Hefner omaa sukua Herppeen luoma on Armi Toivasen luoma sketsihahmo, joka esiintyi Putouksen 3. tuotantokaudella vuonna 2012. Hän voitti sen vuoden sketsihahmokilpailuun. Leena on floridalainen hyväntekeväisyystyöntekijä, jota kiinnostaa rikkaat ja rakkaat miehet, kuten esimerkiksi Jaakko Saariluoma. Tämän hahmon hokemia voit kuulla tästä videoklipistä. Leena Hefner, omaa sukua Herppeen luoma. Hirveen taitava, ja kiitos vaan näistä kauniista sanoista, tattis, mutta Leena Hefner, omaa sukua Herppeen luoma. Marja Tyrni on Aku Hirviniemen esittämä sketsihahmo, joka esiintyi Putouksessa 1. tuotantokaudella vuonna 2010. Hän voitti historian ensimmäisen sketsihahmokilpailun. Tyrni on pallivahalainen leskirouva, joka leipoo aina vapaa-ajallaan. Hänen hokemiaan voit kuulla tästä videoklipistä. Marja Tyrni! Suut makiaks vaan koko Suomen kansalle! Hienoa! Suut makiaks! Suut makiaks Turun pallivahassa, Marja Tyrni! Kyllä! Suut makiaks! Tanu Pallo on Kiti Kokkosen esittämä sketsihahmo, joka esiintyy Putouksen 9. tuotantokaudella vuonna 2018. Tanu Pallo on pieni tyttö, joka kritisoi yhteiskunnallisia kysymyksiä. Tanu Pallo on päässyt tämän vuoden sketsihahmokilpailun finaaliin, mutta tätä videota tehdessä on vielä epäselvää, että saako hän kaulaansa kultaa vai hopeaa.
Tanhupallon hokemia kuule tästä videoklipistä. No niin. Terve Tanhupallo. Minkä ikäinen sä oot? Mulla on silleen niinku silleen, tiedätkö, 3 poikaystävää. Superhessu, Risto Räppääjä ja Brad Pitt. Ja mun ukilla on Alzheimerin tulehdus. Tanhupallo kattoo aika paljon. Mun eno asuu meillä. Se pääsi just vankilasta. Aha, sun eno on. No sehän on kiva, että ootte sitten ottanut sen. Mulla on kakkahätä. Aha. Sä saat tän purkan. Kiitos. Tanhupallo! Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Jos pidit videosta, muista tilata kanavaa ja pistää ilmoitukset päälle. Kannattaa myös käskeä kavereitasi tilaamaan kanavani, sillä faktaskuvat on aika kova. Jos sulla on jokin hyvä videoidea mielessäsi, kerro toki se kommentteihin. Ensi videoon murmeli maksus heissuli moi hei.